Olen myös avotöissä, vanhainkoti Himmelissä. 15 vuotta sitten mä pääsin tuonne avotöihin tuonne Porin kaupunki sosiaalikeskukseen, eli nykyisin perusturvakeskuksen alaiseksi. Mä olen kuule autokuljettaja apulainen ja pidän musiikkituokio viime perjantai justiin 200 musiikkituokio. Ja joku sanoi mua joskus silloin autokuljettaja esimies, nykyisin autokuljettaja apulaisen. Siinä kuuluu sillä, että meillä aina torstaisin ja perjantaisin haetaan näitä vanhukset 8 jälkeen kotoa ja ne viedään kotiin. Ja nyt se Himmelin kioski viedään koko ajan näitä pullaa ja kahvetta. Tää on Himmelissä noin 200 keikka. Mä taisin tehdä iso pakari. Keskiviikkoisin aina siellä on vapaapäivä ja mä panen aina tietokoneen päälle ja se raksuttaa niinku nyttenkin. Mä kapaan se semmoiselle niinku muistitikun siinä toiselle kannettavaa tietokoneen. Kun mulla on joskus 2003 valomestari ja reijikurssit. Ne tykkää ja niinku nyttenkin tuossa vanhukset antoi mun valokuva, semmoinen hieno taulu ja se kukkasi anto. Tykkäsi ja antoi aproodit. Ihan mukavaa, se on niinku tuo semmoista niinku vaihtelua elämässä. Kiitoksia meinaan. Mä kai selvä.